No niin! Terve taas kaikille motovlogin ystäville. Mä ajattelin tehdä tämmösen välivlogin. Siitä kun mua pyydettiin luukuttaa. Ne sanoi, että mä en anna tälle tarpeeksi kenkää. Niin, nyt mä sitten annan sitä kenkää, kun sitä pyydettiin. Tässä ei kyllä ihan viitti kenkää antaa. Voi käydä pari muuttujaa, kun poliisisetä tulee vastaan. Joo, tässä vlogissa mä pahoittelen sitä, että äänenlaatu voi olla ihan paska. Nimittäin kun antaa kenkää, niin se tulee refleksistä, että tähän vitun mikkiin huutaa. Mutta te sitä pyysitte moni, niin mitäs mä sanoisin? Huoralle happea vlogi. No niin. Jumalauta. Pitäähän sitä happea antaa kun pyydetään. Eli usein vaan vlogin ajaksi niin vajelleen rauhallisemmin. Muuten usein kaasu pois. Joo! Juu, kyllä. Eli hapenanto tälle, niin se ei oo mikään ongelma. Happea annetaan silloin kun huvittaa. Mä oikeastaan näen oikein useimmiten. Aika usein mä ajan kyllä aika kovaa tällä, mutta mä en näe oikein mitään syytä, että normipäiväkäytös pitäisi hirveästi happea antaa. Sieltä tulee helvetin upeeta toimintaa. No niin, happea kaikille huorille tänään. Näin se menee. Vittu
vittu meinaa mennä pitkäksi koko ajan, saatana. Hyi vittu! Ai saatana, ai saatana. Täällä suolataan näitä hiekkateitä niin, ettei pölyttäisi niin paljon. Ja ikävää kun ei oo noita laseja päässä, niin vittu, tai ajolase, niin lentelee. Vitu suolaa, saatana! Joo! Mutta. Luukutusta halusitte nähdä ja jonkun verran luukutusta saitte nähdä, niin Motovlog 6 sit odotellessa. Et tulee varmaan viikonlopun aikana ja katsoo nyt jos mä saan se 1000 tilaajan videon tehtyykin. Niin. Sekin menis alta pois. Juu, mutta kiitos kun katsoitte ja niin kuin aina niin tykätkää ja tilatkaa ja älkää painako peukku alas nappia ja niin poispäin. Niin mun puolesta se ois moro.